Eikä Jaana Wallén opetus- ja kulttuuriministeriön nuorisotyön ja politiikan vastuualueelta. Ja lyhyt tietoisku, tämä on ihan tuoretta tietoa, raporttia ei ole vielä edes julkaistu, mutta tulee aika pian meidän avien nuorisotoimien ja ministeriönkin sivulle linkit tästä. Eli miten nuorisolain 9 pykälä, joka velvoittaa kuntia monialaiseen yhteistyöhön, miten se on toteutunut? Tämä sisältöinen pykälä on ollut nuorisolaissa vuodesta 2011 alkaen ja nuorisolain Kiinaan tehtiin kokonaisuudistus ja tämä uusi laki on ollut vuodesta 2017 alusta asti voimassa. Tämä pykälä on kuitenkin, kun se on niin uusi, että se on tullut 2011, niin on aika lailla sama kuin aiemmin. Muutamia muutoksia siinä on tehty, mutta ei mennä niihin nyt, ne on yksityiskohtia niin tarkemmin. Mut erityisesti haluaisin painottaa teille tästä pykälässä olevaa punaisella lihavoitua aluetta. Eli tämä on sellainen yhteistyöryhmä, jonka kohderyhmä ovat kaikki kunnassa asuvat nuoret. Ja, eli tämä ei ole minkään yhden toimialan ryhmä, vaan tämä on nimenomaan kunnallisen nuorisopolitiikan tekemiseen oleva ryhmä tai verkosto. Miksi se ei sinne vaihdaa slaidia? Kokeillaanpa. Ei se vaikka, kun ohjaa sieltä. Vaihtakaa toinen dia. Nyt ei vaihdu dia siellä, vaikka tänne tulee. Täällä ruudulla vaihtaa. Jaana, sulla on se on nyt teidän ohjauksissa kyllä pitäisi olla tämä osio, mutta se toinen, se Jussin osio ei. Tulee sitten täältä ohjattuna. Mutta mä kokeilen, hetki pieni. Mä saan täältä vaihdettua, mutta se ei vaihda sinne. Joo. Onks tää nyt? Se on ei vaihda. Avataan se kolme PowerPointina, niin hän saa tietoa. Kerro vaan Jaana eteenpäin ja laitetaan tuolta ohjattuna tulemaan näytölle ihan kohta. Jatka vaan puhetta. Joo. Nuorisolaissa tälle ohjaus- ja palveluverkostolle tai mikä sen nimi kunnassa kulloinkin on, niin on määrätty 3 tehtävää. Yksi on koota tietoja nuorten kasvu- ja elinoloista, ja toinen on edistää nuorille suunnattujen palvelujen yhteensovittamista, niissä olevia menettelytapoja ja niin edelleen, ja sitten edistää nuorisotoimintaan liittyvää yhteistyötä. Tässä näette kartan, missä kaikkialla tuo kirkkaan sinisellä oleva alue kertoo siitä, että niitä on 255 kuntaa, joissa verkosto on olemassa. Ja sitten vaalean sinisellä verkostolla on perustamassa. Se on ehkä ollut ja sitä perustetaan uudelleen, se välillä on lopahtanut se toiminta. 15 kunnassa verkosto on ollut, mutta se ei ole toiminut. Ja on näitäkin, jotka ei noudata lakia. 10 kuntaa Manner-Suomesta ei vastannut tähän kyselyyn, että vastausprosentti on sinänsä hyvä. Tässä näette, että millä tasolla kunnassa, nyt olisi jo dia 4, vaihtuupa siellä. Tämä nuorten ohjaus- ja palveluverkoston asettamistaso kunnassa on niin, että 70% niistä on perustettu joko niin, että se on kunnan hallitus, lautakunta tai kunnan valtuusto päättänyt sen perustamisesta. Ja 15% viranhaltijoista, eli siinä on viranomaistahot. Pidän erinomaisena sitä, että kunnan luottamustoimielimet ovat päättäneet tämän verkoston asettamisesta, koska silloin ne osaavat odottaa tältä verkostolta myös tuloksia. Seuraava dia, kiitos. Miksi tämä on hyvä nuorisopolitiikan väline siellä kunnassa, niin näkyy tästä diasta. Me on tehty sitä koulutustyötä yhdessä avien kanssa siitä, että verkoston jäseninä kannattaisi olla kunnan eri palvelusektoreiden tai myös esimerkiksi työhallinnon puolelta, joka on valtion toimintaa, niin keskijohdon edustajia tai yleensä päällikkötasosta vastaavaa henkilöä.
Sitten te näette, että siinä on sekä keskijohtaja että ylimmän johdon edustajia, toi edellisiä 86 ja toisia 62% noissa ryhmissä mukana. Toki siellä tarvitaan myös sieltä nuorten parissa käytännön kasvokkain olevaa työtä tekeviä, koska sieltä tulee tietoa siitä, että mitkä asiat pelittää ja mihin asioihin tarvittaisiin muutoksia. Myös kunnissa on erilaisia kehittämishankkeita ja nämä erilaisiin toimintoihin ja niistäkin tiedot saadaan nopeasti tänne verkostoon, koska tarkoitus on muuttaa olemassa olevia käytäntöjä ja palvelujen yhteensopivuutta. Ja osassa verkostoja on myös nuoret mukana, asiantuntijat. Seuraava dia, kiitos. Tässä näkyy laissa säädetty ensimmäinen verkoston tehtävä ja sen toteutuminen vuoden 2017 aikana. Eli verkostoissa on perehdytty eri toimialojen nuorille suunnattuihin palveluihin, eri toimialoilla olevaan erilaisiin nuorten määritelmiin ja ikärajoihin. Sisältää muun muassa myös sen, minkälaisella ihmiskäsityksellä kultakin toimialalta tullaan ja tarjotaan niitä palveluja. Siihen, mikä on nuoren rooli palveluissa ja mitä osallisuudella ylipäätään tarkoitetaan, tai sitten eri alojen sanastoon. Se, että siinä sanastokohdassa osuus on jo vain 37%, se voi kertoa myös siitä, että näitä keskusteluja on käyty jo aiemmin, eli sitä ei tarvitse nyt tarkentaa. Seuraava dia, kiitos. Tämä dia on sellainen, joka on oleellinen LAPE-hankkeen niin kuin miettiä ja perehtyä ja katsoa tarkemmin. Tässä on katsottu sitä, että miten eri toimialojen nuorten palvelujen niin kehitetään yhteistyössä. Siellä on hyödynnetty asiantuntijuutta yli sektorirajojen, on paneuduttu eri nivelvaiheihin ja nuorten elämänkulussa oleviin siirtymiin, niiden palvelujen yhteensovittamiseen ja siirtymien helpottamiseen, pohdittu ohjaamotoiminnan käynnistämistä ja kehittämistä, etsitty yhteisiä toimintaohjeita niin nivelvaihetyöskentelyyn eri toimialojen kesken, yhdessä käynnistetty kehittämishankkeita niihin asioihin, jotka on tunnistettu siellä kunnan alueella tai ylipäätään nuorten palveluissa. Sitten on käyty muun muassa verkostotyöskentelyyn liittyvää koulutusta koko verkoston kanssa, kehitelty yhteisiä seurannan arvion ja laatutyön mittareita sille verkostotyölle, opeteltu nuoren kohtaamista yhteisessä koulutuksessa, käyty myös nuorten tietosuojaan liittyvää yhteistä koulutusta. Seuraava dia, kiitos. Tässä näkyy myös se, että missä määrin on etsitty niitä ratkaisuja siihen, että näihin nuorten palvelusiirtymiin eri toimialoilla. Kaiken kaikkiaan toi prosentti, jos katsotaan, että on onnistuneesti löydetty niitä ratkaisuja, työ on aloitettu tai asia on tunnistettu, josta on pohdittunut toi kaikkiaan, tai ja sitten 1,8% ei, koska asia on käsitelty jo aiemmin, että siellä seurataan jo, miten homma toimii, niin toi prosenttiosuus tästä ympyrästä on 79%, eli hyvällä mallilla sinänsä on tilanne. Kyllä niissä ryhmissä tehdään juuri sitä nuorisopoliittista työtä, mitä nuorisolain 9 pykälässä on tarkoitettu. Seuraava dia, kiitos. Tässä sitten on verkostolle säädetty kolmas tehtävä, joka on tämä nuorisotoiminnan edistäminen. Ensisijaisesti siitä on ajateltu, että se kuuluu nuorisotoimille, mutta nyt myös muut sektorit on oppineet, että ne voivat ohjata nuorten aktiiviseen omaan toimintaan ja miettivät sitä, että miten voivat organisoida omalla toimialallaan nuorten omasta aloitteesta syntyvää toimintaa ja edistää sitä. Tämä on periaatteessa nuorten omaehtoista toimintaa ja sitä joko tuetaan rahalla tai sillä, että tarjotaan tiloja. Tämä aktivoi nuoria myös
osallistumaan siihen, että miettii sitä, että miten ne kehittäisi osaltaan sitä palvelua. Seuraavaksi mä näytän viimeisen dian, eli näytetään vielä karttakuva. Tämä kartta on rakennettu meillä jo toisen kerran. Edellinen oli vuodesta niin, että siellä oli aina nelonen toi viimeinen numero. Nyt nämä on vuodesta 16, perustuu Tilastokeskukseen. Näette siinä, millä tavalla, mikä on alle 29-vuotiaiden, eli nuorisolain mukaisen kohderyhmän prosenttiosuus kunnan koko väestöstä. Ja tämä kartta kertoo siitä, että kun me mietitään nuorten yhdenvertaisia palveluja, niin tässä on ison pohdinnan paikka, koska osassa kuntia nuorten osuuskunnan koko väestöstä on siellä 12 tai 15% ja osassa kunnassa 55 tai 57% kunnan koko väestöstä. Ja voidaan kysyä sitä, että miten se nuorten ännä suhteessa kunnan muihin asiakkaisiin vaikuttaa siihen, että nuorten palvelut toteutetaan. Oma kokemus on se, että esimerkiksi nuorisotoimen alueella niin noi vaaleimmat alueet, mitä noissa kartassa vuodesta 2026 esimerkiksi näkyy, joka on erittäin lähellä oleva aika ja suurin osa noista ikäpolvista on jo syntynyt, niin se palvelun tuottaja on julkinen sektori, ei välttämättä mikään muu taho. Tai sitten se on julkinen sektori sillä tavalla, että julkinen sektori on tehnyt palvelutuottajasopimukset. Te saatte kaikki nämä diat käyttöön ja tämän dian jälkeen siellä on myös muita lakipykäliä, jotka liittyy tähän asiaan, jotka toivon, että asiasta kiinnostuneet katsovat sitten myöhemmin, mutta osaltani päätän tähän. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Mä ajattelin, että Jaana, sä oot siinä vielä paikalla, eikö niin nyt? Niin mä ajattelin, että jos on joku ihan pikakysymys, niin siihen on tässä tämmöinen aika kyllä vielä, että jos haluaa. Vai? Otatko mikin? Joo. Joo, siis nuorisolain mukaan nuoria ovat kaikki alle 29-vuotiaat ja kun eri toimialoilla on erilaisia ikärajoja, niin tuossa nuorten ohjaus- ja palveluverkostossa käsitellään kaikkia niitä ikärajoja, joita eri toimialoilta on. Joo. Eli käsitelläänkö siinä myös niin kuin vaikka alle 10-vuotiaiden tai alle 7-vuotiaiden asioita? Kyllä, koska nuorisolain kohderyhmä on 0-28-vuotiaat. Siksi siellä on mukana opetustoimi, sosiaalitoimi, terveys, poliisi, työhallinto ja niin edelleen. Poliisi- ja terveystoimien edustus on vähentynyt vuodesta 2015 jonkun verran, mutta ehkä liittyy joihinkin käynnissä oleviin uudistuksiin ja poliisin puolella olevaan muihin kiireisiin. Mutta muun muassa meillä on osassa verkostoja mukana puolustusvoimat ja niin edelleen. Et kirjo vaihtelee, mutta ydinryhmästä voidaan sanoa, että se on nuorisotoimi, opetustoimi ja sosiaalitoimi on edustettuna kaikissa. Ja sitten erilaisilla variaatioilla niin muita toimialoja. Hyvä, kiitoksia. Ja tuolla oli nyt ne lisädiat, tuossa nopeasti tuli näytöllä, äsken vilahteli ne lisädiat, eli te voitte saada tuon laajemman diasetin ja tutustua siihen. Ja varmaan sitten Jaana, jos kysyttävää on, niin sun puoleen voi kääntyä näissä asioissa, eikö näin? Kyllä. Joo. Siinä diasarjan lopussa toiseksi viimeisenä diana on muun muassa linkit teille sellaisille tilastosivuille, missä pääsette katsomaan niin nuorisopuolen asioita. Sieltä löytyy tielastoja. Muun muassa nämä monialaisenkin kuvia tulee sinne jossain vaiheessa. Joo. Kiitoksia.